Seuraavana sitten siirrytään vähän tänne infraäänipuolelle ja siinä viranomaisten ja poliitikkojen toimintaan. Eli tervetuloa Ilpo Forsman ja Markku Mehtätalo. Joo, kiitoksia Sakarille. Joo, eli mä Forsman Ilpo Merikarvialta ja omasta taustastani sen verran, että me on nyt 3,5 vuotta asuttu pois omasta 2007 valmistuneesta kodista sen seurauksena, että lähistölle rakennettiin tuulivoimaloita. Ja meidän kunnasta on 40 ihmistä muuttanut samojen terveysoireiden takia pois omista kodeistaan ja Suomen mittakaavassa sadat perheet on jo samassa tilanteessa. Kiitokset näiden homeongelmien kanssa painiville siitä, että ollaan päästy tähän mahtavaan yhteistyöhön. Että sen verran tätä pohjusta, että mistä tämä on lähtenyt, niin mä olen 3,5 vuotta enempi kuin toisena työnä tehnyt tätä tuulivoiman terveyskysymysasiaa vienyt eteenpäin. Ja täällä valtiossa puhutaan arvoista, arvopohjista, jakamattomista ihmisarvoista ja muista tämmöistä hienoista asioista hyvin paljon, ja niin kuin tässäkin tilaisuudessa on tullut esille, niin nämä on hirveän kauniita puheita, mutta totuus on jotain aivan muuta, miten täällä todellisuudessa toimitaan. Ja mä luin, se oli muistaakseni Annika Rönnenberg, tämä Hyssin kätilö, heidän tarinaansa jostakin lehdestä, ja pistin merkille, että hetkinen, että tässähän toistetaan ihan täysin samaa kaavaa tämän homeongelman kanssa, mitä tämän tuulivoiman terveyskysymyksen kanssa. Täysin samat riskinkieltäjät, täysin samalla lailla politiikot toimii, samat politiikat löytyy sieltä taustatekijöinä, viranomaiset, samat nimet leijuu siellä koko ajan, täysin sama kuvio toistetaan tässä tuulivoiman terveyskysymyksessä. Ja myöskin tämä oirekirjo on hyvin pitkälti samanmoinen niin tässä homeongelmassa kuin tässä tuulivoimaongelmassakin. Niin sen takia sitten otin Annikaa yhteyttä, että nyt pitää niin kuin lyödä hynttyitä yhteen ja ruveta viemään tätä asiaa niin kuin vähän isommalla forsella eteenpäin, että tämmöinen peli ei, niin kuin, tämä ei vaan käy. Ja itse olen myös lähtenyt sitten sitä myötä myös politiikkaa mukaan, että pystyisi näihin asioihin niin kuin sitä kautta vaikuttamaan. En ole lähtenyt sen takia politiikkaan, että olisi tarkoitus saada sulkia hattuun tai voisi jätkille saunailloissa kertoa, vaan tämä on ihan sairasta toimintaa, mitä täällä Suomen maassa harrastetaan. Ja mä käyn nyt tässä pintaraapasun läpite siitä, että mitenkä tämän tuulivoimakysymyksen kanssa, mitä kansalaiset on tehnyt tämän asian selvittämiseen ja mitenkä viranomaiset on tähän kysymykseen suhtautunut ja tehnyt tämän asian eteen. Johdantona. NASA rakensi ensimmäisiä teollisen mittaluokan koevoimaloita 70-luvun lopulla ja 80-luvulla. Infraäänen aiheuttamat negatiiviset terveysvaikutukset lähialueiden asukkailla havaittiin jo niissä tutkimuksissa. Sen jälkeen on tehty useita tutkimuksia infraäänen vaikutuksesta ihmisiin. Muun muassa Max Planck-instituutti, arvostettu tutkimuslaitos Saksassa, teki tämmöisen sähkömagneettisen tutkimuksen kuvantamisen, mikä perustuu siis ihmisen autonomiseen, tahdosta riippumattomaan hermostoon, jossa löytyi täysin selkeä syy-yhteys sille, että infraääni vaikuttaa ihmisen autonomiseen hermostoon ja tuottaa sitä kautta näitä oireita ihmisille. 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen lopulla tuulivoimaloiden koko alkoi lähentyä teollista kokoluokkaa ja niiden myötä ilmaantuivat ensimmäiset laajemmat sairastumistapaukset muun muassa Australiassa. 2010-luvun puolella teollisia tuulivoimaloita rakennettiin eri puolille maailmaa ja sairastumiset lisääntyivät niiden mukana. Sama on toistunut sen jälkeen myös Suomessa. Aina kun tuulivoimalat tulevat alulle, niin ihmiset alkavat oireilemaan ja jollakin aikavälillä sairastuvat. Sitten mennään tähän viranomaisten toimintatavaan. Ensiksi siirretään vastuu toiselle taholle. Jos ei onnistu, laitetaan asia jauhautumaan loputtomasti pyörivään byrokratian rattaisiin. Jos sekään ei onnistu, niin tehdään jotain, jolla saadaan asia paperilla pois päiväjärjestyksestä. Oli se miten absurdia ja hullua tahansa. Viranomaisten toiminnassa faktoilla ei mitään merkitystä, vain niin sanotuilla asiantuntijalausunnoilla. Asiantuntijoiden jääviydellä ei ole mitään merkitystä,
Niin kuin tuli tässä muun muassa poliisien keississä hyvin esille tämä sama tilanne. Vain virallisella asemalla on jotain merkitystä, että kenen puhetta kuunnellaan. Voitte itse päätellä, pitävätkö nämä paikkaansa seuraamien tapahtumien valossa. Tuulivoimaloiden infraääni Suomessa timeline. Jo 2012 THL otti vahvan ei-tieteellisen poliittisen kannan infraääneen ennen ongelman syntymistä Suomeen. Esimerkkinä THL:n Timo E. Lanki, ympäristö- ja terveyslehti 10/2012. Tuulivoimatuotannon terveys- ja hyvinvointihaitat. Voimaloiden läheisyydessä asuvat ovat raportoineet monenlaisia terveys- ja hyvinvointiongelmia. Tuulivoimaloiden lähialueilla esiintyvät infraäänitasot eivät voi vaikuttaa mitenkään terveyteen. Vastaavia lausuntoja THL antoi useita lisää vuonna 2013. Esim. Ylellä, 12.1.2013. Tuulivoimalan suhahtelun ja kuminan terveyshaittoja ei tunneta. Johtava tutkija Timo Lanki THL:stä kertoo, infraäänitasot ovat niin matalia, että ne eivät voi olla oireiden syy. Työterveyslaitoksen tutkija Valtteri Hongisto teki VTT:n kanssa yhteisprojektina kirjallisuuskatsauksen, jossa selvitettiin tuulivoimaloiden infraäänen mahdollista terveyshaittaa. Lopputulokseksi tuli kanta, joka on siitä lähtien ollut Suomen virallinen kanta. Tuulivoimaloiden infraääntä ei kuule, joten se ei aiheuta terveyshaittaa. Projektin ohjausryhmässä oli voimakas tuulivoima-alan edustus. Vuonna 2013 eräs valmeutunut kansalainen lähestyi koko keskustan kansanedustajaryhmää erittäin asiantuntevalla kirjeellä tuulivoiman infraäänen aiheuttamasta uhasta ihmisten terveydelle. Vuonna 2014 alkoi kiivas tuulivoimarakentaminen. Suomen suurin tuulivoimapuisto, 12 kappaletta maailman suurimpia, 4,5 megawatin voimaloita käynnistyi Porin Peittoossa. Valveutuneet kansalaiset ottivat yhteyttä THL:ään, VTT:hen, infraäänen mahdollisesti aiheuttamasta uhasta, mutta sillä ei ollut mitään vaikutusta. Suomen tuulivoimayhdistyksen Anni Mikkonen otti voimakkaan kannan valtakunnan lehdistössä infraäänen haitattomuuden puolesta. Joulukuussa käynnistyi Jäneskeitään tuulivoimahanke Siikasissa, josta lähin voimala meillä oli 1,5 kilometrin päässä, millä oli kohtalokas vaikutus muun muassa meidän sekä usean naapuriperheen elämään. Vuonna 2015 kevään aikana sairastuimme tyypillisiin infraäänen aiheuttamiin oireisiin, niistä etukäteen mitään tietämättä. Oireet helpottivat aina kauemmaksi mentäessä. Kesällä 2016 aloimme aavistaa, mistä on kysymys, ja selvitimme asiaa lisää. Huomasimme, että samalla tavalla tuulivoimaloiden rakentamisen jälkeen sairastuneita perheitä oli enemmänkin, muun muassa Porin ja Raahen seudulla. Perheet alkoi muuttaa kodeistaan kesän, syksyn ja tulevan talven aikana. Loppukesän ja syksyn aikana 2015 luulimme, että asia ratkeaa, kun viranomaiset saavat tietää asiasta. Otimme yhteyttä monien muiden kanssa kuntaan, sosiaali- ja terveysministeriön, poliisiin, hallitukseen, aluehallintovirastoon, valtakunnan syyttäjään, oikeusasiamieheen ja aina presidenttiin saakka. Otimme yhteyttä lääkäreihin, eri alojen tutkijoihin, lakimiehiin. Verkostouduimme muiden samassa jamassa olevien kanssa. Yhdistimme verkostomme ja yritimme saada apua, mistä vain pienintäkään toivonkipinä olisi nähtävissä. Otimme yhteyttä ulkomaisiin tutkijoihin, lääkäreihin, infraäänemittajiin, yhdistyksiin ja niin edelleen. Ensimmäisen kerran tapasimme sosiaali- ja terveysministeriön virkamiehen heinäkuussa 2015 Porissa. Paikalla oli muun muassa Hanna-Maija Kause sosiaali- ja terveysministeriöstä, eli hän oli silloin Juha Rehula erityisavustajana, sekä Anne Kettusta ympäristöministeriöstä. Tämän tilaisuuden yhteydessä mukana olleet virkamiehet esittivät pyynnön, että hankkisimme heille asiasta lisätietoa. Koostimme pyynnöstä kansalaistyönä talkoilla noin 100-sivuisen raportin olemassa olevista tutkimuksista, jotka käänsimme suomen kielelle. Tämän tilaisuuden jälkeen kävi semmoinen hauskainen tapaus, että Hanna-Maija Kause tuli minun luo ja sanoi minulle näin, että käyttäkää julkisuutta hyväksenne viedäksenne tätä asiaa eteenpäin. Hän ei saisi näin sanoa, mutta hän antaa tämmöisen neuvon. Mitä tämä kertoo Suomen poliittisesta tilasta, Suomen politiikan tahtotilasta? Meillä töissä oleva ihminen, jonka pitäisi vastata meidän kansalaisten terveydestä, antaa kansalaisille tämmöisiä neuvoja.
Syksyllä 2015 pidettiin kokous sosiaali- ja terveysministeriössä, jossa oli mukana muutama valveutunut asiakas, virkamiehiä useasta ministeriöstä, THL:n tutkijoita, akustiikkoja sekä alueemme terveysvalvontaviranomainen Laura Juhantalo, Kauko Juhantalon tyttö. Paikalla ei ollut yhtään infraääneen terveyshaittojen asiantuntija tai lääkäriä. Kokouksen lopuksi puheenjohtaja Pekkola kysyi akustiikko Lahdelta, mikä on lopullinen vastaus, onko tuulivoimaloiden infraäänestä terveyshaittoa? Lahti vastasi, se on avoin kysymys. Kokouksen jälkeen ministeriöltä lähti ohjeistus lähes kaikkiin Suomen kuntiin. Infraääni ei ole terveysoireiden aiheuttaja. Jonkin aikaa kokouksen jälkeen saimme terveysvalvontaviranomaiselta ohjeen, että voimme mennä asumaan kotiimme, koska infraääni ei ole terveyshaiton aiheuttaja. Vaadimme kunnalta infraäänimittauksia kotiimme, kuten myös kaksi naapuria. Terveysvalvontaviranomainen tilasi mittaukset, mutta kun vaadimme naapureidemme kanssa, että meidän tulee saada omasta talosta mitattu mittausdata myös itsellemme, ja toiminnan tulee olemaan muutenkin avointa, ei mittauksesta kuulunut mitään. Myöhemmin saimme lehdestä lukea, että mittaus oli tehty jossain muussa naapuritalossa yleisen edun nimissä. Ja mittauksen perusteella infraäänitasot jäävät kuulokynnyksen alapuolelle, jolloin niistä ei ole terveyshaittaa. Poliisilta saimme vastauksena tutkintapyyntöömme, että EU:n mukaan tuulivoimalat vähentävät fossiilisten polttoaineiden aiheuttamia päästöjä ja ovat siksi terveydelle hyödyllisiä. Ei lähellämme olevista tuulivoimaloista voi olla meille haittaa. Samantyyppisen vastauksen saimme myös aluehallintoviranomaisilta. STM:n kokouksen jälkeen Yle ja muut tiedotusvälineet levittävät virallista kantaa, eli sitä, että koska tuulivoimaloiden infraääntä ei kuule, niistä ei ole haittaa. Syksystä 2015 kevääseen 2016 entinen TTL ja nykyinen Turun AMK:n tutkija Valtteri Hongisto kiersi ympäri maata Suomen tuulivoimayhdistyksen kanssa kertomassa siitä, miten infraääni johtuu noseposta, eli on suomeksi sama kuin luulotauti. Joulukuussa 2015 STM myönsi THL:n lanki, että Turuselle määrärahan selvittää asiaa kyselytutkimuksella. Toisin sanoen, poliisitalo case, sama taho, jonka tekemien tutkimusten ja lausuntojen pohjalta infraääniongelma oli syntynyt, laitettiin tutkimaan omia aikaansaannoksia. Ei siis ihme, että tutkimusasetelma oli täysin pielessä. Ja tutkimuksesta saatiin juuri se lopputulos, mitä tarvittiinkin. Asenne sairastuttaa, ei infraääni. Infraäänestä puhuvat syyllistettiin kertomalla, että ihmiset todella sairastuvat, mutta eivät infraäänestä, vaan sillä pelottelusta. Vuonna 2016 tuulivoiman rakentaminen jatkui yhä voikkaammin ja sairastuneita tuli lisää. Syksyllä THL oli paljon julkisuudessa infraääneen liittyen, jatkaen valitsemallaan linjalla. THL:n kantaa käytettiin oikeustapauksessa perusteena muun muassa KHO:ssa. Syksyllä 2016 tapasimme Matti Putkosen, josta alkanut tapahtumasarja johti siihen, että perussuomalaiset vaativat uuden tariffin ehdoksi tuulivoimaloiden infraäänen terveysvaikutusten tutkimista. Hallitus hyväksyi tämän uuden tuulivoimatuen ehdoksi. Vuonna 2017 tutkimuksen ensimmäinen vaihe annettiin jälleen samaan jäävin tahon THL:n suorittamaksi. Timo Lankin johdolla. Ei tarvinne kertoa, mikä oli tutkimuksen tulos ja mitä oleellisia kohtia kirjallisuuskatsauksessa jätettiin huomioimatta. Tästä kirjallisuuskatsauksesta jätettiin eduskunnan tarkastusvaliokunnalle vastine, jota ei kuitenkaan huomioitu. Nyt syksyllä 2018 tutkimusryhmän toinen vaihe on juuri käynnistynyt. Tällä kertaa yhtä jäävin tahon ohjausryhmässä on Hanna-Maija Kause. Eli tämä kyseinen Rehula erityisavustaja. Sitten jos pidetään Mauri Pekkarista syöttötariffijärjestelmän isänä, niin sitten siellä on Anja Liukko, joka on syöttötariffijärjestelmän äiti, tämän ohjausryhmän vetäjänä. Ja sitten siellä on VTT ja THL tutkijoina. Eli VTT tekee suoraa kaupallista yhteistyötä myöskin tuulivoimayhtiöiden kanssa, että se sitten objektiivisuudesta. Mitä kansalaiset ovat tehneet auttaakseen viranomaisia? Ensimmäiseksi, kansalaiset ovat todella olleet asiasta yhteydessä viranomaisiin, tuoneet ongelman esille ja yrittäneet kaikin tavoin edistää asian ratkaisemista. Viranomaisille kunta- ja ministeriötasolla on tarjottu mahdollisuutta ja suorastaan vaadittu tulla paikan päälle katsomaan ja toteamaan tilanne.
Kansalaiset ovat omalla terveydellään ja kustannuksellaan kärsineet sen haitan ja vahingon, joka johtuu viranomaistoiminnan aiheuttamasta infraäänestä ja matalataajuisesta melusta. Kansalaiset ovat tehneet ja teettäneet omalla kustannuksellaan laitteistoja ja mittauksia, joita viranomaiset eivät ole suorittaneet. Ja mittaustuloksia on tarjottu viranomaisille asian selvittämistä varten. Ministeriölle on tarjottu valmiit yhteydet ulkomaisiin tuulivoimaloiden infraääntä ja sen aiheuttamaa terveyshaittaa tutkiviin tutkijoihin. Nämä tarjoukset on kuitenkin torpattu vetoamalla. Ei ole suomalaisen tiedeyhteisön hyväksymää näyttöä. Kukaan ei ole vaan mulle vielä kertonut, mikä on tämmöinen suomalainen tiedeyhteisö. Nyt viimeisimpänä pari viikkoa sitten Suomessa vieraili Lusofonan yliopistosta professori Mariana Alves Pereira, joka on tutkimusryhmineen tutkinut infraäänin ja matalataajuisen melun vaikutusta ihmisen fysiologiaan yli 30 vuoden ajan. Yritimme järjestää hänelle myös audienssia ympäristöministeriin ja sosiaali- ja terveysministeriöön. Paula Lehtomäki oli ainut, joka asian noteerasi ja vastasi. Ilman muuta olemme asiasta kiinnostuneita. Onhan tämä kuitenkin ihmisten terveyteen liittyvä asia. Mutta siihen se jäikin sitten. Tämä oli kiinnostuksen taso. Kansalaiset ovat myöskin tehneet kaikkeensa, että ongelmaa yritetään ratkaista sen sijaan, että sitä peitellään. Eittämättä tässä hiipii mieleen ja tämän seminaarin kuluessa on käsitys tästä valitettavasti vahvistunut, että käytetäänkö näitä valtion alaisuudessa toimivia instansseja, niitä auktoriteetteja, joihin me suomalaiset olemme oppineet luottamaan, täysin häikäilemättä työkaluna kansalaisten hiljentämiseen sekä tiettyjen piirien poliittistaloudellisten etujen ajamiseen. Terveisenä lähetän kaikille asiaan liittyville viranomaisille ja poliitikoille. Jos sattuu, olen kuulolla, striimiä katsomassa, sekä oman että muiden väärin kohdeltujen perheiden puolesta. Nyt te olette kajonneet joko typeryyttänne rahan ja vallanhimonne seurauksena suomalaisten pyhiin arvoihin, perheisimme, koteihimme, naapureihimme. Nyt on menty rajan yli, josta ette tule selviämään valehtelulla, ajanpelulla, ihmisten leimaamisella luulotautisiksi ja muilla konnankoukuilla. Joukkomme kasvaa räjähdysmäistä vauhtia ja on vain ajan kysymys, koska totuus nousee pinnalle. Meillä oli Markun kanssa työjako, mulla ei ollut mitään slaideja. Markku näyttää tästä vähän eteenpäin, että mitä muuta on tehty viranomaisten hyväksi. Kiitoksia. Siikajoelta ja siellä kans alettiin tutkimaan tätä asiaa ja yritän erittäin nopeasti muutamassa minuutissa käydä muutaman kalvon läpi, koska aika on enää vähän, niin pikkusen tuosta mekanismista, mikä tuossa tuuli-infraäänessä on, ja sitten me tehtiin tämmöinen omaehtoinen täysin talkootyönä tämmöinen kyselytutkimus. Meillä on tieteellistä koulutusta sen verran, että ymmärretään tilastotieteestä, niin tutkittiin, että onko tämä niin oikeasti olemassa tämä ongelma vai onko tämä tämmöinen luulotautijuttu, mistä puhutaan. Ja sitten noihin tutkimushistoriaan en sen enempää aio nyt käydä, koska tuossa Ilposta jo vähän kertokin. Mutta tämä yleinen ongelma, mikä tähän infraääneen liittyy, niin on semmoinen, että tämä jo aikaisemmin tuolla Merikarvialla, siellä oli muutama hyvin lahjakas kaveri, jotka näitä mittauslaitteita kehitti, niin huomasi semmoisen ilmiön, että tämä tuulivoima lähettää tätä infraääntä tiettyä ilmaa suuntaan, eli tätä löytyy sieltä myötätuulen puolelta hyvinkin kaukaa, jopa 20 kilometrin päästä. Ja tämä pystytään nykyään, on tämmöinen Aunio Group-niminen yritys, joka myy nämmöisiä mittalaitteita tai tätä palvelua, sillä voidaan mitata tätä haittaa ja voidaan todeta. Ja 20 kilometrin päässä myötätuulen puolella on tämmöinen sykkivä ilmanpaine, mitä tämä infraääntä tuulivoimalla lähettää, eli ilmassa on semmoinen niin pitkä aalto, tuommoinen, puhutaan 0,5 hertsin taajuudesta, eli todella pitkä aaltosta ilmanpaineen vaihtelua menee, ja se menee eteenpäin näin tosi kauas, ja tästä seuraa semmoinen tilanne, että tuossa on, menneeköhän tämä eteenpäin, noin,
Tämä näkyy vähän huonosti, näyttää, että ei näytä niin hyvältä tuolla kalavalla kuin täällä, mutta tässä näkyy tämmöinen Kalajokilaaksosta, miten siellä on tuuli, ja Pyhäjokilaaksosta, miten siellä on tuulivoimaloita rakennettu, niin tänne ei väliin jää semmoisia alueita, jotka ovat kaikki aina kun tuulee, niin myötätuulen puolella. Ja me lähdettiin tutkimaan sitä, että onko tämä infraääniasia semmoinen, että miten se haitta tulee vai tuleeko sitä, että tuleeko sitä silloin, kun ihmiset asuu näiden tuulivoimaloiden välissä, eli ne saisi niin kuin jatkuvasti tätä infraääni haittaa, ja sitten taas asuu semmoisella alueella, missä sitä on satunnaisemmin. Ja tehtiin kyselytutkimus, noin 200 ihmistä oli meillä siinä kyselytutkimuksessa mukana. Meillä oli tämmöinen rekisteri, eli se täytti tämmöisen tilastollisen otoksen kriteerit, ja katsottiin, että onko näitä oikeasti näitä oireita, ja käyn tämän erittäin nopeasti nyt läpi, kun aikaa on vähän. Elikkä me kyseltiin hyvin monia eri oireita, mitä on kuultu, että tästä aiheutuisi ja väitetään aiheutuvan. Ja tehtiin niistä tämmöinen yksinkertaistettu luokitus vaikeusasteen mukaan ja katsottiin pilottiluonteisesti, että onko tällä riskin määrällä, eli mitä enemmän infraääntä on ihmisillä siellä altisteena, niin tuleeko sinne enemmän näitä oireita sen jälkeen, kun tuulivoimaloita on tullut. Ja näitä tuloksia sitten esiteltiin, muun muassa THL:ssä kävin esittelemässä nämä tulokset, ja sen arvaa, minkälainen vastaus sieltä tuli, että ei sieltä noterattu miksikään. Kerrottiin vaan, että saahan sitä mielipiteitä olla. Itse koin kyllä sillä tavalla, että tätä olisi pitänyt huomattavasti vakavammin suhtautua tähän asiaan, kuin sillä tavalla, että katsoo ihan kunnolla, että onko tämä tutkimus tehty oikein ja onko tämä todella näin, niin kuin me olemme tämän tuloksen saaneet. Eli tässä tutkimus saatiin tämmöisiä pölyväitä tuossa alla lukee, että keltainen, oranssi ja muut. Eli tämä keltainen alue oli semmoinen alue, missä ihmiset saavat koko ajan tätä infraääntä käytännössä. Aina kun tuulee, niin jostakin päin tuulivoimalasta tulee tätä sykkivää ilmanpainetta. Niin siinä nähdään, että yli puolella näistä haastateltavista oli semmoisia oireita, jotka haittaa työssä käymistä. Eli käytännössä esimerkiksi niin paljon unettomuutta, paljon unettomia öitä esimerkiksi, tai muita, se on aika tyypillinen, tai oire. Ja sitten tämmöisiä vakavia terveysoireita löytyi myös, mutta ne oli niitä en nyt kerkiä tässä sen tarkemmin käymään läpi. Sitten tälläkin vyöhykkeellä, mikä on satunnaisesti, eli käytännössä yksittäisen tuulivoimalan ympärillä noin 50 kilometriä, niin sieltäkin löytyi näitä kohonnut pitoisuus näitä oireita. Sitten kun mentiin kauemmas, niin niitä oireita oli 30%, noin vuoden tarkastelujaksolla syntynyt. Eli näitä tilastoanalyysissä huomattiin, että näillä on merkitsevästi vaikuttaa tähän. Ja jos vastaavasti tehdään tämä sama pylyväikkö sille, että pannaan niin etäisyyksiä tuulivoimalasta, niin huomataan, että vaikutus ei ole läheskään niin selvä. Eli nimenomaan tämmöinen jatkuva altistus on haitallinen. Ja jos oltaisiin niin oikein rehellisiä ihmisille, niin meillä pitäisi olla Kalajokilaaksossa olla tievarressa kyltti, että alueella on jatkuva infraääntä, vältä pysyvää oleskelua tällä alueella. Näin siellä pitäisi viranomaisten, semmoinen kyltti pitäisi pistää tien varten, että täällä ei saa olla yli 8 tuntia päivässä. Siellä kuitenkin asuu monta 100 000 ihmistä tämän tutkimuksen perusteella. Nämä ihmiset vähitellen sairastuu tietämättä yhtään mitään syytä. Nimittäin tässä tuloksessa ei ollut yhtään mitään heijastetta siitä, että se asenne tekisi tätä sairautta. Hirveän harva tunnisti sen syyn, että mistä se voisi tulla. He ajattelivat, että hän on nyt vaan vanhentunut kaikki yhtä aikaa. Niin. Tai jotain muuta. Tällä tavalla. Tosiaan, niin kuin Ilpo kertoi, niin tällä on pitkä tämmöinen tutkimushistoria, en käy niitä läpi sen enempää, että tosiaan nyt semmoinen tärkeä asia on, että missään nämmöisessä tieteellisessä tutkimuksessa, jossa on otettu asenne huomioon ja tutkittu samalla terveyshaittoja, todellisia terveysoireita, niin asenteilla ja terveysheillä ei ole mitään korrelaatiota. Eli ei ole olemassa sellaista kuin nocebo, eli semmoista, että asenne aidosti sairastuttaisi. Asenne tekee kyllä ihmiset äänekkäiksi. Sen ne aiheuttaa. Mutta se ei tee ihmistä sen sairaampia, että sekin ihminen, joka ei hoksaa, että mistä se on sairastunut, on yhtä lailla sairastuu. Eli se pitäisi, tämä on nimenomaan viranomaisasia. Eli tuossa vielä on jotakin asioita, mitä on huomattu tässä, että tämä vaikutus syntyvyyteen ja kuolleisuuteen. Niin tämä kaikista tavallisin oire, minkä olen silminkin huomannut tuolla alueella, kun asun siellä, niin on tämmöinen yleinen uupumus ja vaimien vähenee. Ihmiset jaksaa käydä töissä, mutta ne ei jaksa oikeastaan mitään muuta tehdä. Ne ei esimerkiksi lisääntyä.
Niin semmoinen asia on, THL:kin oli todennut, että yleinen syy tämmöiseen lisääntymään tähän, että syntyvyys laskee, on uupumus. Ja mikä on sitten uupumuksen syy? No siihen varmaan vaikuttaa vaikka tämä homekin, mutta epäilen, että täällä on yksi syy, mikä on tälläkin kalvoilla esitelty. Ja toivoisin tosiaan, että viranomaiset ottaisi tämän vakavasti ja lähtisi tätä oikeasti oikeilla aspekteilla tutkimaan. Kiitoksia. No niin, kiitokset Ilpolle ja Markulle. Tähän on pakko antaa tähän teemaan ainakin yksi kysymys. Sieltä tulee. Niin, tuo vaikea kysymys siinä mielessä, muuttujia on paljon ja mikä on se merkittävin asia, on se pitkäaikaisaltistumis. Ihan samalla kuin tässä homekysymyksessäkin, se altistumisaika ja kumulatiivinen altistuminen on se olennainen kysymys, että ei välttämättä se stimulaation määrä ja voimakkuus ole se merkitsevä kysymys. Ja tässä infraäänessä on tietenkin sitten otettava huomioon myös nämä päätuulen suunnat, maaston topografiat ynnä muut asiat, tuulivoiman sijoittelu suhteessa ihmisiin, että miten se pitkäaikaisaltistuminen toteutuu. Mutta esimerkiksi Tanskaan me ollaan oltu paljon yhteydessä. Siellä on keskimääräisesti maalle rakennettuja voimaloiden teho on 0,9 megawattia, niin siellähän on mennyt tämä sairastumisprosessi sillä, että se on pikkuhiljaa vuosien saatossa oireet lisääntynyt ja eskaloitunut se tilanne, kun taas sitten Suomessa, kun laitetaan nämä isot teollisuusluokan voimalat, jotka on tosiasiallisesti offshore-käyttöön tarkoitettuja voimaloita, niin ne laitetaan maalle ja ne sijoitellaan vielä siten, että niitä ripotellaan sinne tänne, ja se on ihan fysikaalinen fakta, että tuo infraääni vaimenee noin 3 desibeliä matkan kaksinkertaistuessa, eli siitä voi jokainen mielessään laskea, jos meidän talosta esimerkiksi on 1,5 kilometrin päässä mitattu noin 90 desibelin keskiarvoistettua lähtöpaineen tasoa, että mikä se vaikutusalue tulee olemaan, ja miten se pitkäaikaisaltistus toteutuu sitten, kun jos laitetaan vaikka kolmion muotoon tällään tuulivoima-alueita, ja täällä keskellä asuu ihmisiä, niin tämä on siis vaikea kysymys, mihin ei varmaan saada niin kuin todellista vastausta koskaan, mutta se on ehkä sivuseikka tämän kokonaisuuden kannalta. Ja sitten tulee tietenkin nämä ihmisen fysiologiset erot vielä siihen, että toisen voi sairastua nopeammin, mitä toinen sairastuu, ja sitten käytkö sä töissä vai ootko sä kotiäitinä, vai kaikki nämä tekijät vaikuttaa siihen kokonaisuuteen. Ei vaikuta yhtään mitään. Voi laittaa, ja se on äärimmäisen hyvä niin kuin mökkikäytös. Ei ole tarkoitus pelotella, eikä meillä ole niinku itse teknologian muotoa mitään vastaan, mutta me ollaan tähän itse niinku terveyskysymykseen otettu kantaa. Hei vielä tuli, otan yksi kysymys vielä siitä edestä. Maria Hettonen. Mä olisin kysynyt vaan sitä, että miten ne vaivat, että ne hyvin samantyyppisiä, mitä niinku tuossa oli aikaisemmin esitelty näihin muihin sairauksiin. Niin viittaako näihin homesairauksiin? Joo, eli meillä oli ainakin ensimmäisiä on korvien lukkiutuminen, tinnitys, pahoinvointi, huimaaminen, sitten alkaa verenpaineen nousu, rytmihäiriöt, sydänoireet, voimattomuus, uupumus. Miehillä oli tämmöinen miehinen vaiva, kun kiveksien särky, teini-ikäiset pojat, niin tämä on niin kuin siinä mielessä aika huvittavaa, että meitä syytetään luulotautisuksi, me ollaan tämmöisiä nosepoita, mutta mä oon niin kuin sanonut aina, että mullakin on hyvin käteviä poikia, mutta ei ne kyllä pallejansa itse kyllä ajattele kipeäksi, että joo, sen verran. No niin, tähän oli hyvä lopettaa. No Leenalle ihan lyhyt sitten. No tosi, niin. Joo, no niin, kiitoksia Leena. Ja